Let's twist again. Joo. Eli Pepsi Twist testi, makutestissä. Ja tätä ei ole Suomessa ollut muutamaan vuoteen. Tuli. Aika monenkaan vuoteen. Oh, niin. Olisiko 90-luvulla? En, on se 2000-luvulla. On ollut 2000-luvulla, mutta kyllä siitä alkaa lähemmäs 10 vuotta silti olla aikaa jo varmaan. Tuli ja meni. Ei saavuttanut Suomessa mainittavaa suosiota. Mm. Mutta tämä onkin selvästikin saksalainen tölkki. Mm. Mutta ostettu Sokokselta. Tämä on maahantuoja Suomen Energiajuomat Oy. Ja Ice Cold Genissen. Jaha. Eli tämä on kyllä ihan jääkylmä, niin kuin näette, niin tämä on kyllä. Ja meillä on asiankuuluva maistamislasi tässä mukana. Näin. Se on käyty hakemassa Suomen ensimmäisen McDonald'sin avajaisista. Mikä oikeasti vanha lasi. Oikeasti vanha lasi. Tunnistaa siitä, että niissä uustuotetuissa laseissa niin nämä on ohkaisemmat nämä maalaukset. Tässä nämä on semmoiset paksut, 80-luvun paksut. Noin sitä menee sinne. Ja. Tuoksuu kolalta. Ei tuoksu miltään muulta. Onko tässä sitruunaa? Onko siinä? Kyllä tässä ihan vähän on, mutta kun te tiedätte, että Pepsi on vähän semmoista niin kuin makeita ja kokis on vähän semmoista niin kuin hapanta kirpeätä. Se jää vähän silleen kitalakeen toisella tavalla. Tässä on vähän simamainen jälkimaku. Joo. Eikö ole? Nyt on mun mielestä niin kuin Pepsistä saatu kokista. Että tämä lasikin on aika oikein. Ehkä se on se lasi, kun vaikuttaa. Ei. Tämä on niin kuin kolaamissa on simamainen jälkimaku. Joo. Paljonko annat pisteitä? No tämä on vähän nyt 3/4/5. Mä sanoisin 4. Mä oon 3/5, kun tää on kumminkin sokerikola. Mä en noita sokereja harrasta. Jos tässä olisi paljon jäitä ja nyt on kesäkuumat, niin tää on kyllä aivan tämmönen kesäjuoma, suosittelen. Ei ole liian sitruunaa. Mun mielestä se oli, mitä Suomessa myytiin, niin se oli paljon niin kuin sitruunaisempaa. Tää ei ole niin pahasti. Niin, tää on mun mielestä tosi vahva 4/5. Joo. Mun mielestä tosi hyvä kesäjuoma. Ihan suosittelen. Oikein semmonen janon vievä. Joo. Kyllä, ihan jees. Näihin Pepsi-tunnelmiin. Niin. Näkemiin. Näkemiin.